Tarina tapahtuu Côte d'Azurilla, jossa aurinko on köyhä ja meri kipeä. Täällä seurapiiri on Hätsilä Nasna ja maailma vielä järjestyksessä, sillä täällä ei kukaan ole kuuma eikä sininen. What the fuck? Näitä kasvoja ei tunneta ihan vielä. Yeah. Tuollahan on poliisiryhmä työssä. Grand Hotellin parvekkeella istuu ja nauttii vaivalla ansaitusta Savola. Äkkiä hän on jotakin rikollista. Mitä tuolla alhaalla oikein tapahtuu? Nikke katselee tapahtumia parvekkeeltaan ja hänen epäluulonsa heräävät. Hän iskee haukan katseensa Lorre sirkuttaa, että hän on hyvä. Knatterton ilmoittaa Skampille, että Knatterton laukeaa. Rautatievirkailija on helposti lahjottavissa. Hänellä on näet pieni muna ja iso perre, se, jota hänen pitää ajatella. Rikollisissa puuhissa.